Moi, se ois Veotin täällä taas. Ja Viikinkin ja Kapula. Moi. Missä te ootte? PvP:llä. Ok, siinä sä ootkin. Mahtimus miten kuvataan Frapsille. Kake siis. Mä saan painaa. Niin, että sitten... En jaksa tulla sinne. Onko siellä enemmän porukkaa? Et sinä oot. Ai mä menen tänne. Ai missä mä oon? Mä oon täällä mikä kylä onkaan? Mahkanta tapaa. Sinne meni Kake. Metsäpä se äijä. Mutta mä en vois syödä soppaa. Mä en vois syödä soppaa. Mitä ihme? Kuolin taas, kun en voinut syödä soppaa. Niin. Ja Metsä reflaitu. Tässä on Kake. Kake. Mä tapoisin äsken. Ja Rutto se yrittää Ei jaksa mua. mitään sääli 2v1 vettä. Ei kyllä jaksa. Koska kuulee läpi ääniä täältä. Mä voin pistellä sen kyllä. Kyllä mäkin sille pärjään. Sun Nipsun Lähti taas refillaamaan. Mä tuulin. Mattimus tää kuvakaverilla. Täällä talossa. Ota saattaa kuulla sielläkin ääniä. Pitkä, että... Niin. Se on nipsu 30. Eli Toukka Kake lähtee tästä varmaan jonnekin muualle nukkumaan. Lähtee varmaan hauta-arkkuun tästä. Täällä sitten saattaa olla aika paljon härkkäreitä täällä serrulla. Tää vakaa. IV tulee näkyy sitten sinne. Mikä onko? Veski. Niin. Joo, taas mä pistelin ton Nattimuksen mukaan. Mä en oo ikinä kouluversiossa, se on paska. Kato! Mitä nää laulaa? Niin. Oi se oli koke. Koke on. Mä sanon kuollut tälle, niin pitää lähteä refillaamaan äkkiä. Tää pouno ottaa. Äkkiä refilli. Nopea refilli. Tästä. Sitten. Koitin muuten äsken. Ei. Tänään pistelin äskenkin. Fintrox haluaa olla tullut en jaksa ottaa. En mä mitä Fintroxin kautta. Mitä tässä ois? Ei, nyt mä kusen. Uurutta tuohon. Avan ton ja vähän. Koke on ihan paska myös. Jäätävä. Niin onkin mä sen kokeillut sen. Mä olin, mutta se oli niin paska, niin sitten tappasin. Tiedätkö miksi mä otin sen truseksi? Se on aina full OP:ssa, mua ärsyttää se. Mä en halua, että se ei Muakin se vaan. Kuka häkkää tässä? Kuka tuo on? Kuka tuossa pitää häkkeillä? Evolution. Ei ihmekään, onko ton niin. Kuka? Joo, sinne meni. Joku vois vaan. Kapula, tuuppa tänne. Ja kyllä missä näet, täällä on yksi häkkeri. Niin, Tässä niin tekstuuri. Joo, tossa meikä näkee sit Vettää cheatilaion täysin. Joo, hyvä. Veho kuvaa, niin se menee YouTubeen sitten. Sano sille, että niin. Sano sille, että Sano sille, että kuvaat. Joo, ja Oota, mikä sen nimi oli? No, Sori, joku. en mä tiedä. Mutta, Mä sanon, että mä kuvaan. Vai no niin, nyt kaikki tulee Niin nyt pitää mun panna sen. Mikä sen nimi on? Se on Nipsu 03, joku semmonen. Oikeesti tää Koke vaan juoksee, tää on niin paskaa. Se on vielä tuo se on tuo Evoluti on Epic. Se on tuo vissiin. Se on joku Nipsu 03. No katsotaanpa Nipsun leptas. Mutta se on joku toinen Nipsu 03. Mutta se oli Eikin onkin Nipsu 03, onko se Hackser? Ei. Se on vissiin Nipsu 02 ja nää tässä on jotakin easy. Oota, tässä se on tuo... Nipsu, se on joku Nipsu. No Verru lähti. Se on joku Nipsu 03. Oota, mikä se on? Ootapa, mä katon äkkiä. Se on Kapula. Nipsu 03 hack. Niin, silloin joo. Nimestä senkin ota jotta se X. Nipsu. Kuvat sun häkit. 03. Olisit ottanut tää Winterol Shift Russi. Vai oikein? Mä veän tätä nyt täällä.
Sitten ihan läpällä käyttää sitä tuse. Joku niin. Joo, se häkkeri vettää tossa. Nipsunolla 3H. Nipsu 30 on täällä kans. Se on ihan paskaa sekin. Joo, se leftas. Se vaan ärsyttää. Oikeesti. Joo, mä en jaksa mennä ton häkkärin luokse. Mäkin en jaksa. Häksää. Että Winterolse. Joo, nyt se tuli mua hakkaan. No niin, se hyppii siinä. Sitä ei vois lyödä. Niin. Niin noloja vähän. Täällä on taas häkkeri Siinä peru. nyt tää jää Tää tämä. on ihan täynnä servu. Riittää Tää servu on täynnä häksereitä. Tää Kapulalla on niin meni täynnä. rikki. MCPVP, IP. No ei tää nyt täynnä oo. No on aika paljon. Siinä siellä intelee taas. On silti Nipsu sen verran. 03 häk. Silti niin vähän, että voi Rutto se alkaa hakkaa mua. Nipsu 03 häk. Killer Mars. Mä hakkaan tää evolutioni. Ei, että mulla on niin vaan rivisoppaa tää Killer Mars. Hakkaks tää evolutionkin? Ei. Täällä on refillan Eho, lopetaks sä? Mä Kuvaamisen. lopetan aivan kohta, että Joo, vetän niin Yes, Killer niin Mars. tulee sitten veski-iipe. Mikä onkaan? Keski. mc.pvpkids.com. Niin. Ei, Ei, mä jossakin kahdessa hopessa sopan. Kokee. No niin, nolla soppa. Nyt semmonen kompo tähän. Tää on kuolemaan. semmosen ninjakipin täällä. Joo, meitsi veti niinkö, että kun mä vettiin 2 soppaa, tuosta se on 0 soppaa. Mä kuolen nyt tiestä itistä. Niin joku ton Apua, mä Depat. killaan sut noin. Et kyllä. En oo niin. Depatsiun. No niin, Joo, mulla on mutta puoli kyllä helttiä se 0 on soppaa. Ton Depatsiun, niin kapula mä sen takana. Tapa. Joo, mä tiedän. Siellä tapan puoko hakkaa tuokaa seuraava. Ei, kato häkkeri. Niin, sun on 3 häkstä. Moro ja Ei, sitten se tappoi veskin mut. tulee IP ja sitten Niin moro. moro. Moro.